Sehän oli alun perin radassa, oli vain yksi kiskopari, että vasta sitten kun 10-luvulla tuli kaksi kiskoparia. Joissakin maissahan on ollut puutakin, niin kuin junakisko. Tämä on iso halli, mikä on käytössä tuolla. Tuossahan on tuo asunto. Täällä on vanhempia rakennuksia, tuo liikennelaitoksen toimintalo. Nytkin on melkein lähtenyt. 20-luvulta. Meillä ei ole semmoista toimintaa. Itse asiassa Helsingin nuo vanhat lippulaitteetkin myytiin aikanaan Tallinnaan, Leimoslaan.
täällä. Max, sekä olkaa hyvä. Betala varsågod. Varukau via. Se för dörrarna. Helsingin ensi kertaa. Hän oli kääntyä takaisin. No tottui sitten sekä ihminen. Thank you.